Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mukava olla täällä. Kiitoksia kovasti kutsusta ja terveisiä Etelä-Pohjanmaalta. Tuon terveisiä sieltä mielenterveys- ja päihdetyön puolelta ja psykiatrisen erikoissairaanhoidon puolelta. Mun tausta on tosiaan siellä psykiatriassa ja mielenterveystyössä. Tällä hetkellä teen 20% tuota ylihoitajan virkaa sairaanhoitopiirissä ja 80% sitten on sote-tuotannon vastuuvalmistelijana Etelä-Pohjanmaan sote-uudistuksessa. Ja siellä mun yhtenä vastuualueena on osallisuus. Eli tällä hetkellä työn alla on osallisuussuunnitelman laatiminen tämän maakunta- ja sote-uudistuksen valmisteluajalle. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan laatimaan maakuntastrategian kanssa yhtä jalkaa sitten tämmöistä osallisuusohjelmaa, joka jalkauttaa ja pistää toimeen sitä maakuntastrategiaa. Ja sitten rakennetaan myös uuden Etelä-Pohjanmaan maakunnan osallisuusrakennetta. Eli yritän nyt tässä puheenvuorossa katsoa tätä asiaa vähän ehkä semmoisesta laajemmastakin vinkkelistä, myös tämmöisen niin kuin asukasosallisuuden näkökulmasta. Niin ja hyvää maailman mielenterveyspäivää kaikille. Ja tässä on suurin piirtein ne otsikot, mitä mä ajattelin käydä läpi. Eli mistä puhutaan, kun puhutaan osallisuudesta? Erityisesti sen kehittämistyön näkökulmasta. Ja miten se asiakkaiden osallisuus voi käytännössä toteutua tällaisia toisin tekemisen keinoja? Ehkä tässä niin kuin pohdiskelen. Ja sitten myös niitä haasteita, mitä kohtaa sekä ammattilaiset, kehittäjät, että sitten myös kehittämistyöhön osallistuvat asiakkaat. Tämä osallisuusteema on nykyään niin kuin tämmöisessä hypessä. Mä en tiedä, onko se hype oikea sana tähän, mutta se tuntuu, että se on niin kuin joka paikassa. Se on muun muassa täällä niin kuin sosiaali- ja terveyspolitiikan strategiassa. Siellä edellytetään, että palveluiden käyttäjät ovat aktiivisesti mukana kehittämistyössä. Se on mukana myös täällä hallituksen strategisessa ohjelmassa. Siellä on muun muassa oma kärkihankkeensa, tämmöinen kuin palvelut asiakaslähtöiseksi, missä tavoitteena on määritellä tämmöinen kokemusasiantuntijuuden ja asiakkaan osallistumisen toimintamalli, jonka pitäisi olla valmis sitten kaikille käyttöön otettavaksi tämän vuoden loppuun mennessä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin kuultiin ministeriön puheenvuorossa, niin on niin kuin lukematon määrä muitakin kärkihankkeita, missä se osallisuus tavalla tai toisella on niin kuin agendalla. Siinä hallituksen kärkihankkeessa on määritelty sitä asiakaslähtöisyyttä, asiakkaan asiantuntemusta omassa elämässään. Ja siinä asiakasosallisuudella tarkoitetaan tämmöistä aktiivista osallistumista niin palveluiden suunnitteluun, järjestämiseen, tuottamiseen, kehittämiseen kuin arviointiinkin tasavertaisena kumppanina ammattilaisten kanssa. Ja tavoitteena on myös se, että tämä asiakkaiden osallistuminen niin sitten kyseenalaistaa tämmöisiä totuttuja toiminta- ja ajatusmalleja. Sitten jos puhutaan vähän tuosta maakuntalakiluonnoksesta, niin siellä taas puhutaan asukkaiden osallisuudesta. Ja puhutaan aika paljon siitä, että miten maakunnan tulee edistää sitä asukkaiden, ei pelkästään asiakkaiden tai palveluita käyttävien henkilöiden, vaan kaikkien maakunnassa asuvien ihmisten osallisuutta ja vaikutusmahdollisuuksia. Ja liittyen tähän työhön muun muassa ollaan laatimassa sitä osallisuusohjelmaa ja uuden maakunnan osallisuusrakennetta. Mutta sen lisäksi, että tämä osallisuus on siinä maakuntalakiluonnoksessa, niin se on myös siinä sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislakiluonnoksessa. Ja siellä muun muassa puhutaan siitä, että kuinka asiakkaat tai palveluiden käyttäjät pitää ottaa mukaan, kun suunnitellaan, tehdään palvelulupausta ja palvelustrategiaa. Ja myös siitä, että kuinka maakunnalla järjestäjänä on velvollisuus huolehtia siitä, että
ne tuottajat, joilta sitten maakunta sitä palvelua hankkii, niin omassa toiminnassaan toteuttavat sitä asiakasosallisuutta. Laissa on lueteltu hyvin paljon niin kuin jo valmiiksi erilaisia keinoja siitä, mitä maakunnan pitää tehdä. Pitää olla muun muassa tämmöisiä erilaisia raateja, kuulemistilaisuuksia, mahdollisuus palautteen antamiseen. Digitaaliset menetelmät on niin kuin nostettu monessakin kohtaa keskiöön. Ja tietysti tämmöisenä niin kuin tavallaan osallisuustutkijana ja sen osallisuuden kanssa kauan ja monta vuotta töitä tehneenä, niin on vähän semmoinen ambivalentti, vähän semmoinen skitsofreeninenkin olo tässä, että onko tämä nyt niin kuin hyvä vai huono asia. Että tämä osallisuus on niin kuin joka paikassa nyt, se on niin kuin ihan kaikessa mahdollisessa on se osallisuus jotenkin niin kuin teemana ja nostetaan esiin. Ja mä pelkään sitä, että se koko sana kokee semmoisen inflaation, että siitä tulee semmoinen niin kuin joku mantra, mitä vaan niin kuin hoetaan ilman, että sillä on niin kuin mitään varsinaista sisältöä. Mä en tiedä, voi olla, että tämä on ihan väärässä, voi olla, että tämä on niin kuin kauhean aivan loistava asia. Ja se ihan aidosti se asukkaiden, asiakkaiden, palveluiden käyttäjien osallisuus tästä niin kuin lähtee niin kuin uuteen nousuun. Mutta näen myös siinä semmoisia niin kuin sellaisia haasteita. Aila-Leena Maties tässä aika uudessa artikkelissaan, muistaakseni Sosiologia-lehdessä, niin puhui siitä, että ollaan jopa siirtymässä tämmöisestä hyvinvointiyhteiskunnasta osallistumisyhteiskuntaan. Että se osallisuus ja osallistuminen olisivat niin jotenkin nyt tapetilla, erityisesti hyvinvointipalveluissa. Sitten jos katsotaan vähän sitä taustaa, että mistä ainakin tämä kumpuaa nyt tämmöinen niin kuin osallisuushype, niin sieltä nyt löytyy tämmöinen kaksi erilaista, ihan täysin erilaista ajattelutapaa. Eli toisaalta on tämmöinen niin kuin konsumerismi, tämmöinen markkinavetoisuus, jossa korostetaan sitä, että palveluiden käyttäjät on asiakkaita, kuluttajia, tämmöisiä yhteistyökumppaneita, stakeholdereita, joiden mielipiteet pitää ottaa huomioon. Ja mä ajattelisin, että esimerkiksi tämä meidän valinnanvapauslakiluonnos, mikä eilen nyt sitten on, ilmoitettiin, että se on saatu viikonlopun aikana punnerrettua, niin on, korostaa niin kuin tätä näkökulmaa. Eli esimerkiksi sillä asiakassetelillä ja henkilökohtaisella budjetilla yritetään lisätä niiden palveluiden käyttäjien valinnanvapautta ja sitä kautta sitä osallisuuden kokemusta omissa asioissaan. Ja sitten toinen näkökulma on tämmöinen demokraattinen tai voimaantumisen, valtaistumisen näkökulma, jossa niin kuin tärkeämpää on se kansalaisuus. Näkökulma siitä, että se on niin kuin tämmöisen ihmisoikeuskysymys. Että ihmiset riippumatta siitä, että heillä on joku vikavamma sairaus tai he ovat palveluiden käyttäjiä, niin heillä on niin kuin lähtökohtaisesti oikeus olla mukana ja vaikuttamassa. Heillä pitää olla yhtäläiset mahdollisuudet. Tässä vähän tätä samaa teemaa, eli Raitakarja-kumppanit on aikoinaansa kuntoutusta pohtineet, niin kuin, että mitenkä se kuntoutujan rooli sitten eroaa tämmöisessä markkinasuhteessa, konsumeristisessa suhteessa ja mitenkä taas tämmöisessä niin kuin demokraattisessa kumppanuussuhteessa. Ja niin kuin näette, niin siellä kuitenkin molemmissa toistuu nämä samat teemat, eli että se ihminen itse on vastuussa siitä omasta kuntoutuksestaan, kuntoutumisestaan, valinnoistaan, palveluistaan. Ja myös molemmissa niin on mahdollisuus ja uhka siihen, että kontrolloidaan sitä kuntoutujaa tai palveluita käyttävää ihmistä ja että hän on tällainen hoidettavana tai huollettavana. Ja tietysti tässä on tärkeää se, että sitten niin kuin tunnistetaan se vallankäytön olemassaolo, puhutaan sitten kummasta tahansa suhteesta.
Tuo osallisuus toistuu tosiaan niin kuin monissa puheissa ja teksteissä, ja aina ei oikein tiedä, että mistä ihmiset puhuu, kun he puhuu osallisuudesta. Jos tässä tehtäisiin nyt semmoinen pistokoe, että 5 ihmistä satunnaisesti sanoisi, mitä osallisuus heille tarkoittaa, niin todennäköisesti saataisiin 5 erilaista vastausta. Sain olla keväällä mukana semmoisessa tähän sote-valmisteluun liittyvässä osallisuustyöryhmässä, missä meillä oli pelastuslaitoksen edustajaa, seurakunnan edustajaa, sote-palveluiden edustajia. Sitten siellä oli opetuksen puolelta, TE-toimiston puolelta. Ja me yritettiin siinä työryhmässä määritellä sitä, että mitä osallisuus on. Ja se meinasi se työ tyssätä siihen, koska kaikilla oli niin kuin erilaisia näkökulmia siitä. Mulle se osallisuus on jotakin enemmän kuin pelkkä osallistuminen. Mutta tiedän, että siitäkin on niin kuin, että esimerkiksi käsitteitä participation ja involvement käytetään synonyymeinä, samaa tarkoittavina, mutta mulle ne tarkoittaa eri asiaa. Sitten sekä tämmöinen inkluusio että sitten involvement-sana. Suomeksi molemmat kääntyvät osallisuudeksi, vaikka niillä englanniksi on erilainen sisältö. Kun puhutaan inkluusiosta, niin puhutaan usein tämmöistä niin kuin syrjäytymisen ja syrjäyttämisen vastinparista. Ja tarkoitetaan nimenomaan semmoista kiinnittymistä yhteiskuntaan, semmoista jäsenyyden mukanaolon kokemusta, mahdollisuutta toimia ja vaikuttaa. Ja kun taas puhutaan tämmöisestä involvement-näkökulmasta, niin silloin puhutaan siitä asiakkaan tai palvelun käyttäjän osallisuudesta ja osallisuuden kokemuksesta siinä palveluprosessissa tai palveluiden kehittämisessä tai palveluiden järjestämisessä. Vaikka nyt sitä nyt vähän pohdinkin, että miksi tuo osallisuus on niin kovasti noussut ja onko se hyvä vai huono asia, mutta siis onhan se tärkeää. Siis se on ihan oikeasti tärkeää ja se on tärkeää niin kuin monestakin näkökulmasta. Tietysti niin kuin ykköseksi haluan nostaa sen ihmisen itsensä näkökulman, meidän kaikkien näkökulman. Eli sen, että meillä on se oikeus olla mukana niissä asioissa, jotka koskettavat meitä itseään. Tuossa yhdessä puheenvuorossa oli se tämmöinen slogani, että nothing without, about us, without us, niin se pitää kyllä paikkansa. Sitten on olemassa myös tällaista niin kuin ihan tutkimusnäyttöä siitä, että se, että saa olla osallinen siinä hoidossaan, palveluissaan, niin sillä on tämmöinen terapeuttinen ja voimaannuttava merkitys. Toinen näkökulma on sitten tämä tämmöinen yhteiskunnallinen tai sosiaalinen näkökulma, joka liittyy taas siihen inkluusioon ehkä enemmänkin. Eli että sillä osallisuuden kokemuksella voidaan tukea yhteiskuntaa integroitumista ja vähentää sitä stigmatisoitumista. Ja tämä on varmaan semmoinen asia, mikä niin kuin, tulee niin kuin aina vaan nostamaan ehkä enemmän sitä painoarvoaan. Et pystyttäisiin niin kuin, en tiedä, mikä oli ensin Turun tapahtumien taustalla, mutta onhan meillä riski siitä, että ihmiset, jotka eivät niin kuin kiinnity tai joilla ei ole mahdollista kiinnittyä tähän meidän yhteiskuntaan ja kokea olevansa osallisina, niin heillä on sitten niin kuin riski siihen, että he syrjäytyy tai jopa radikalisoituu. Ja sitten jos ajatellaan ihan vain niin kuin palvelujärjestelmän näkökulmaa, niin siellä tietysti nousee sitten tämä kysymys siitä, että halutaan tuottaa laadukkaita ja niitä tarpeita ja toiveita vastaavia palveluita. Mä tykkään nyt mennä aina pelkästään tuohon samaan diaan, että jostain syystä. Mä itse tein väitöskirjan osallisuudesta silloin 2010, ja siinä mä haastattelin sekä ihmisiä, jotka käyttivät tai olivat käyttäneet mielenterveys- ja päihdepalveluita,
että sitten niitä ihmisiä, jotka työskentelivät siellä mielenterveys- ja päihdepalveluissa sekä erikoissairaanhoidossa, peruspalveluissa että sitten järjestöissä. Ja niiden ihmisten kertomuksien mukaan osallisuus siellä mielenterveys- ja päihdetyössä tarkoitti nimenomaan sitä palveluiden käyttäjien asiantuntijuuden hyväksymistä, huomioimista ja hyödyntämistä. Ja he nosti silloin esille, että se osallisuus toteutuu kolmella eri tavalla. Eli siinä ihmisen omassa hoidossa ja kuntoutuksessa, palveluiden kehittämisessä ja palveluiden järjestämisessä. Ja näistä niin kuin tämä osallisuus siinä omassa hoidossa ja kuntoutuksessa oli se kaiken perusta. Se oli se tärkein asia, minkä piti ensiksi toteutua ennen kuin ihmisellä oli sitten niin kuin mahdollisuuksia tai voimavaruja tai kykyjä, halua ottaa sit laajemmin niin kuin osaa esimerkiksi palveluiden kehittämiseen tai jopa järjestämiseen. Palveluiden järjestämistähän meillä aika vähän on vielä niin kuin ihan niin kuin käyttäjien järjestämiä palveluita. Niin se oli mun mielestä tavattoman mielenkiintoista äsken, kun oli puheenvuoro tästä käyttäjäyhdistyksestä, että siellä on kyllä niin kuin potentiaalia olemassa, kun vaan näistä niin kuin erilaisista byrokratiaan ja käytäntöihin liittyvistä ongelmista päästäisiin eteenpäin. Tämmöinen henkilö kuin Timo Toikko on myös aika paljon tutkinut osallistumista. Hän käyttää sanaa osallistuminen. Ja hän on jakanut sitten taas sen tasot tällä lailla, että siellä ensimmäisenä on se ymmärtäminen, eli asiantuntijat ymmärtää palveluiden käyttäjien tarpeet. Sitten on tämmöinen rajoitettu osallistuminen, eli meillä on joku tietty juttu. Meillä on joku tietty kysymys tai tietty. Olemme esimerkiksi tehneet jonkun palveluketjun, mihinkä haluamme, että nyt sitten palveluiden käyttäjät kommentoi sitä. Sitten on tämmöinen kokemusasiantuntijana osallistuminen ja sitten tämmöinen niin kuin asiakaslähtöinen osallistuminen, missä ne asiakkaat, palveluiden käyttäjät on sitten sen prosessin omistajia. Vähän samaa teemaa sitten taas toisesta näkökulmasta, eli tässä on myös näitä asiakkaan osallisuuden asteita. Palvelun kohteena, palveluiden antajana, osallisena palvelun ja hoidon kehittämisessä ja sitten tämmöisenä aktiivisena palveluiden kehittämisenä. Aikoinaan oli tämmöinen kuin osallisuusselonteko, jossa silloin osallisuus jaettiin tieto-osallisuuteen, suunnitteluosallisuuteen, päätösosallisuuteen ja toimintaosallisuuteen, jotka toteutuu sitten eri tavoin eri organisaatioissa. Tässä keskityttiin erityisesti kuntaorganisaatioihin. Viimeksi eilen käytiin keskustelua siitä, että kumpaa termiä käytetään, asiakaslähtöistä vai asiakaskeskeistä kehittämistä. Mä en tiedä, onko tämä niin kuin ainut oikea näkökulma tähän, mutta tämä on nyt yksi tapa erottaa nämä asiakaslähtöisyys ja asiakaskeskeisyys toisistaan. Eli tuolla niin kuin vasemmalla puolella on tämä asiakaskeskeinen kehittämismalli, mikä on ehkä semmoinen perinteisempi malli, että missä työntekijä ideoi ja työntekijä suunnittelee ja työntekijä tekee. Sitten asiakas käyttää sitä palvelua, antaa sitä palautetta ja se sitten taas vaikuttaa siihen, miten palvelutuottaja tai työntekijä toimintaansa muuttaa. Ja sitten taas tuo asiakaslähtöinen kehittämismalli lähtee enemmän sieltä niin kuin yhteisestä tekemisestä. Eli ne asiakkaat on niin kuin mukana sekä niiden tavallaan tarpeiden määrittelemisestä, mitä me lähdetään kehittämään. Ja sitten niin kuin sitä tehdään yhdessä. Asiakas sitä testaa, käyttää,
puhutaan enemmänkin tämmöisestä palvelu- tai käyttäjäkokemuksesta kuin asiakastyytyväisyydestä. Ja sitten siitä tulee taas sitten se feedback. Me tiedetään, että kun tehdään näitä asiakastyytyväisyyskyselyitä, niin niissähän keskimäärin 75% vähintään asiakkaista on tyytyväisiä palveluun. Ja aika paljon on nyt sitten siirrytty siihen, että mitataankin sitä palvelukokemusta. Et saitko sitä, mitä halusit ja olisitko valmis suosittelemaan tätä palvelua jollekin läheisellesi. Eli ne mittaa niin kuin ehkä paremmin kuin tämmöinen perinteinen asiakastyytyväisyyskysely. Tässä erilaisia malleja, mitenkä niitä asiakkaiden kanssa yhdessä voidaan tehdä, niin löytyy sieltä palvelumuotoilun puolelta. Yksi tapa tehdä yhdessä on tämä co-production, yhteistuotanto, jossa yhdistetään palveluiden käyttäjien ja palveluiden tuottajien näkemystä ja tietoa. Siinä se kehittäminen on tämmöistä vuorovaikutteista ja siinä on pyrkimyksenä tämmöinen aito vallan jakaminen ja tasa-arvoisuus. Ja palveluiden käyttäjät nähdään ennen kaikkea kansalaisina. Eli jos puhutaan tällä maakuntamakukielellä, niin asukkaina. Tämä kuvio, tämmöinen osallistumisen polku, on tuolta 2001 vuodelta ja tämä on tehty tuonne niin kuin lasten kanssa tehtävän työn tarpeisiin, mutta mun mielestä tämä kyllä soveltuu ihan hyvin niin kuin aikuisten kanssakin tehtävään työhön. Ja tämä on vähän niin kuin joku Afrikan tähti tai Kimble, että mistä voi niin kuin katsoa, että missä kohtaa me tällä hetkellä mennään. Tuolla yläreunassa on openings, joka tarkoittaa tämmöisiä valmiuksia siihen muutokseen. Mitkä on ne meidän valmiudet siihen muutokseen? Opportunities on mahdollisuudet, resurssit, minkälaisia resursseja meillä siihen muutokseen on ja mitä me tarvittaisiin. Ja obligations tarkoittaa sellaista kohtaa, missä sitten se uusi toimintatapa on jo sitten muuttunut sen organisaation tämmöiseksi velvoitteeksi tai toimintaohjeeksi. Se on kirjoitettu johonkin säännöstöön tai lakiin tai johonkin muuhun velvoitukseen. Ja täältä voidaan miettiä sitten, että missä me tällä hetkellä ollaan. Ollaanko me esimerkiksi täällä, että ollaan niin kuin täällä lukee, että lasten näkökulmat otetaan huomioon. Se voi olla, että palveluiden käyttäjien näkökulmat otetaan huomioon. Olemmeko valmiita ottamaan ne huomioon? Onko meillä semmoisia niin kuin prosesseja, mitkä mahdollistaa sen palveluiden käyttäjien kuulemisen? Ja jossakin vaiheessa, onko se kuuleminen kirjattu sitten ihan sinne päätöksentekoprosesseihin. Tämä on ihan mielenkiintoista katsoa, että missä kohtaa se oma organisaatio on, mihinkä me haluttaisiin päästä ja minkälaisia työkaluja ja tekemisiä siihen vaadittaisiin. Tämä Harry Shear, en tiedä lausutaanko hänen sukunimensä niin hän itse siinä artikkelissaan toteaa, että vaikka tämä on tehty tämmöisen vähän niin kuin tikapuumalliin, niin se ei tarkoita sitä, että ne asiat täällä olisivat automaattisesti parempia kuin täällä. Joskus voi olla semmoinen tapahtuma tai tilanne, missä se, että palvelun käyttäjiä kuullaan, on juuri se oikea toimintamalli. Ja joskus taas voi olla niin, että tämmöinen niin kuin yhteinen päätöksenteko on se, mitä vaaditaan. Ihan kuvaakin sitä, että vaikka tämä on tämmöinen tikapuu, niin eihän, jos me esimerkiksi pestään ikkunoita tai putsataan rännejä, niin eihän meidän välttämättä tarvitse nousta sinne tikapuiden ylimmälle, mikä se on, aisa, porras, joku orsi, että jos se on niin kuin epätarkoituksenmukaista, vaan me voidaan jäädä siihen tikapuiden puoleen väliin, jos siitä yletytään paremmin tekemään se homma.
Tämä on ihan semmoinen käyttökelpoinen juttu myös pohdinnan tueksi. Mitä hyötyä siitä asiakkaiden osallistumisesta sitten on, niin siellä tietysti on tämä tämmöinen niin kuin käyttäjälähtöisyys arvoasiakkaille, mutta sitten myös tämmöinen päätöksenteon laatuun ja hyväksyttävyyteen liittyvät kysymykset. On myös arvioitu, että sillä voidaan parantaa sitä henkilöstön asennoitumista, henkilöstön motivaatiota ja työtyytyväisyyttä. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin edistää sitä yhteisön sosiaalista pääomaa, avoimuutta ja luottamusta. Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä on koulutettu kokemusasiantuntijoita 2010 vuodesta lähtien. Meillä on tällä hetkellä 90 koulutettua mielenterveys- ja päihdetaustaista tai omaistaustaista kokemusasiantuntijaa, jotka osallistuvat erilaisiin toimintoihin siellä Etelä-Pohjanmaan alueella. Ja täytyy kyllä sanoa, että se on vaikuttanut siihen henkilökunnan asenteisiin palveluiden käyttäjiä kohtaan. Meillä oli eilen esimerkiksi semmoinen työpaja, missä oli sekä poliittisia päättäjiä, kokemusasiantuntijoita että sairaanhoitopiirin työntekijöitä yhdessä pohtimassa uuden psykiatriatalon toimintojen kehittämistä. Ja siitä on tullut ehkä niin kuin aika lailla semmoista niin kuin ehkä luonnollistakin toimintaa. Edelleen on niitä sora-ääniä, jotka eivät välttämättä ole kauhean innostuneita siitä osallisuudesta tai kokemusasiantuntijuudesta, mutta semmoinen kriittinen massa on sen asian puolella. Sitten ihan semmoisia käytännön esimerkkejä. Tuossa vasemmalla reunalla on nyt niitä osallisuuden eri tämmöisiä niin kuin tasoja, erilaisia osallisuuden muotoja. Ja mitä ne tarkoittaa ihan konkreettisesti sitten siellä palveluiden kehittämisen näkökulmasta. Tämä osallisuushan ei ole mitään rakettitiedettä. Tämä on niin kuin ihan semmoisia käytännön asioita ja se on ehkä enemmänkin semmoinen mielentila, että muistaisi ottaa ne ihmiset itse mukaan siihen kehittämiseen tai päätöksentekoon, eikä vaadi mitään niin kuin ihmeellisiä temppuja. Siellä ensimmäisenä on se tieto-osallisuus, ja se voi olla vaikkapa niin, että tiedotetaan erilaisista kehittämishankkeista tai että kokemusasiantuntijat, palveluiden käyttäjät, asiakkaat toimii tiedonantajina vaikkapa erilaisissa tämmöisissä tutkimuksissa tai kehittämishankkeiden pohjaksi tehtävissä kartoituksissa. Suunnitteluosallisuus. Siinä on erilaisia asiakasraateja, fokusryhmiä, asiantuntijaryhmiä. Paljon myös kokemusasiantuntijat esimerkiksi pitää luentoja ja koulutuksia. Päätösosallisuudessa on tämmöistä yhteistä kehittämistä, sitä co-productionia ehkä. Siinä myös niin kuin palveluiden käyttäjät osallistuu palveluiden arviointiin. On erilaisia asiakaskehittäjä, kehittäjäasiakkaita. Ja sitten se toimintaosallisuus on sitä palveluiden toimijalähtöistä kehittämistä. Ohjausryhmätyöskentelyä, myös sitä arviointia, mutta sitten myös tämmöistä edustuksellista demokratiaa. Eli ollaan mukana siellä niin kuin tavallaan esimerkiksi vaikkapa jossakin vammaisneuvostossa. Aika vähän ainakin niin kuin meillä ja psykiatriassa on tämmöistä palveluiden käyttäjälähtöistä kehittämistä. Aika usein ne kehittämis semmoiset niin kuin sysäykset lähtee sieltä työntekijöistä tai johdosta tai sieltä palvelujärjestelmästä. Sitten jos mennään lopuksi vielä näihin haasteisiin. Eli kovasti odotetaan nyt sitä valtakunnallista
asiakkaiden osallistumisen ja kokemusasiantuntijuuden toimintamallia. Mitä tuoko se meille jotakin niin kuin tällaista niin kuin yhtenäistä ohjeistusta? Esimerkiksi kokemusasiantuntijakoulutus on sellainen, joka on hyvin monenlaisissa niin kuin puissa ympäri Suomia. Meillä se kestää vuoden. Me ollaan otettu aikoinaan se Tampereen Muotialasta se koulutus. Joissakin se saattaa kestää 3 päivää esimerkiksi. Mä en tiedä, mikä on niin kuin ideaali mitta tai laajuus sille koulutukselle, mutta olisi varmaan hyvä olla joku yhteinen näky siitä. Toinen tämmöinen valtakunnalliseen ohjaukseen liittyvä iso haaste liittyy rahaan. Mä Airia katon, ja Airi varmaan voi todeta, että olen tätä puhunut jo varmaan viimeiset 10 vuotta ja puhun edelleen. Eli se, että kokemusasiantuntijoille, palveluiden käyttäjille, jotka osallistuu palveluiden kehittämiseen, niin mun mielestä heille kuuluu maksaa siitä palkka. Kuinka moni meistä niin sanotuista asiantuntijoista olisi valmis ihan kökällä käyttämään niin kuin aikaansa tämmöiseen kehittämistyöhön? Se on asiantuntijarooli siinä, missä mikä tahansa muukin. Ja meillä maksetaan kokemusasiantuntijoille palkka, mutta viimeksi eilen sen kehittämispäivän tai iltapäivän jälkeen niin juttelin yhden kokemusasiantuntijan kanssa, joka pohti sitä, että voikohan laskuttaa tätä tekemäänsä työtä, kun hän saa eläkkeensaajan asumistukea. Että vähentääkö tämä? Tämä mahdollisesti vähentää täysmääräisesti sitä eläkkeensaajan asumistukea. Meillä on tiettyjä kokemusasiantuntijoita, jotka on jollakin työmarkkinatuella esimerkiksi, jotka eivät voi tehdä työtä sen takia, koska se aiheuttaa niin valtavan byrokratisen rumpan sitten sen jälkeen, että ennemmin valittavat sitten sen, että he eivät tee niitä hommia. Meilläkään se palkkasumma ei ole mikään tähtitieteellinen, niin se on 12 euroa tunti tämmöisestä kehittämistyöryhmää osallistumisesta plus matkakorvaukset, että ei puhuta niin kuin mistään valtavista tuloista. Ja tärkeää on se, vaikka se on kaikista tärkeintä, että ihminen saa olla mukana ja osallinen siinä omassa asiassaan, mutta tärkeää on myös se, että on tämmöistä niin kuin kansalaislähtöistä politiikkaa, missä palveluita käyttävät ihmiset tuo sen tietämyksensä sinne palveluiden kehittämiseen. Ja tietyllä lailla valtaantuu tai voimaantuu suhteessa niihin palveluorganisaatioihin. Uskaltavat sanoa mielipiteensä, uskaltavat osallistua. Toinen teema on semmoinen, mistä mä niin kuin näen lähestulkoon aina jotakin sinipunasta väriä, kun multa kysytään tästä edustavuudesta. Millä perusteella tämä kokemusasiantuntija tai nämä kokemusasiantuntijat, nämä palveluiden käyttäjät edustavat nyt sitten palveluiden käyttäjää tässä työryhmässä? Kukaan ei kysy minulta, millä perusteella minä edustan sairaanhoitopiiriä, millä perusteella minä edustan vaikkapa psykiatrian toiminta-aluetta, tai kukaan ei kysy siltä hoitotyöntekijältä, että millä perusteella sinä edustat hoitotyöntekijöitä. Eli tämä on semmoinen, niin kuin aina semmoinen kortti, mikä jossakin kohtaa vedetään esiin, että millä perusteella tämä ihminen edustaa palveluiden käyttäjiä. Semmoisessa vanhuspalveluiden kehittämishankkeessa mun mielestä hyvin tätä niin kuin tuotiin esiin ja sanottiin, että se kuitenkin sen ikäihmisen kokemusmaailma on lähempänä niitä muiden ikäihmisten kokemusmaailmaa kuin meidän keski-ikäisten työntekijöiden. Että se on se peruste, millä hän edustaa ikäihmisiä tässä työryhmässä. Me ollaan yritetty tähän asiaan nyt myös niin kuin vaikuttaa sillä lailla, että meillä on niiden kokemusasiantuntijoiden taustalla tämmöinen kehittäjäasiakasfaati, jossa sitten käsitellään yhdessä niitä asioita, minkä sitten se kokemusasiantuntija tuo siihen työryhmään esimerkiksi. Ja ollaan myös jotenkin niin kuin nähty, että sen kokemusasiantuntijakoulutuksen avulla se oma henkilökohtainen kokemus muovautuu tällaiseksi sosiaaliseksi ja kollektiiviseksi tiedoksi. Esimerkiksi yksi
päihteiden käyttötaustainen kokemusasiantuntija kertoi siinä palautteessaan, että hän ensimmäistä kertaa sen kokemusasiantuntijakoulutuksen aikana ymmärsi sen, miltä omaisista voi tuntua, kun hän oli kuullut siellä koulutuksessa niitä päihdeomaisten kertomuksia. Sitten tarvitaan tietysti tämmöisiä asiakaslähtöisiä rakenteita ja toimintakäytäntöjä, että se organisaatio tarjoaa mahdollisuuksia tehdä sitä osallistavaa tai osallisuutta tukevaa työtä. Meiltä niin sanotuilta asiantuntijoilta niin se vaatii tämmöistä asiantuntijavallasta luopumista ja sen vallan jakamista. Silloin kun aloitettiin kokemusasiantuntijaa toimintaa tuolla sairaanhoitopiirissä, niin siellä tuli esille esimerkiksi sellaisia pelkoja, että ihmiset pelkäsivät ihan oikeasti, että viekö ne vertaisohjaajat, jotka siellä ryhmässä työskentelee, niin viekö heidän työpaikkansa? Tai onko se, että siellä on kokemusasiantuntijuutta mukana, niin onko se jotenkin niin kuin heidän ammatillisen asiantuntijuudensa väheksymistä? Ja tällaisista tietysti päästään eroon vaan sillä, että tulee niitä positiivisia kokemuksia, opitaan tuntemaan ja luottamaan toisiinsa. Ja se vaatii myös tämmöistä uudenlaista osaamista tai asiantuntijuutta, että miten me tuetaan erilaisten ihmisten osallisuutta, itsemääräämisoikeutta, voimaantumista. Ihmiset on erilaisissa tilanteissa ja joskus se tikapuun ensimmäinen puolakin voi olla tosi korkealla. Ja tähän liittyy myös sitten, että onko pakko, jos ei taho. Tuleeko tässä nyt sitten semmoisen osallistumisen pakko? Että on niin kuin pakko osallistua, on pakko kantaa vastuuta. Sun on pakko jotenkin niin kuin ottaa niin kuin haltuun se oma kuntoutuminen, oma hoito ja sitten vielä niin kuin antaa panosta siihen palveluiden kehittämiseenkin. Siinä samaisessa Aila-Leena Matieksen artikkelissa niin hän pohtii myös tämmöistä osallistumisen lupausta ja petosta ja puhuu siitä, että kuinka tämmöinen niin kuin, tämä osallistumisyhteiskunta ja paradigma lupaa tosi paljon niin kuin liittyen demokratiaan, palveluiden paranemiseen, kuulluksi tulemiseen, mutta siellä vaanii myös semmoinen petos, että jos ei ne lupaukset toteudukaan, niin että siitä osallistumisesta tulee tämmöinen hallinnon välikappale. Mun mielestä se oli hyvin sanottu tämä syleillä kuoliaaksi. Että siitä tulee tämmöinen osallisuusmarionetti tai maskotti vain siitä järjestöstä tai palveluiden käyttäjästä tai kokemusasiantuntijasta. Tai se voi olla petos myös siinä tapauksessa, että jos sillä oikeutetaan sitä, että me vetäydytään tämmöisestä vastuusta. Sekä julkisen vallan vastuusta että myös ammatillisesta vastuusta. Että kaikki on niinku sen ihmisen itsemääräämisoikeutta ja hän tekee ne valinnat ja jos hän valitsee väärin, niin voi voi. Tällaisessa Ithaka-hankkeessa aikoinaan kokemustutkija Tom Steeman määritteli, että minkälaiset on hyvät ja toimivat mielenterveys- ja päihdepalvelut. Minusta tämä on hyvin kiteytetty, eli se on kohtelu on inhimillistä. Toiminta on kuntoutumista tukemaa, tämmöistä recovery-orientoitunutta. Ja sitten se palvelut kiinnittyy siihen ympäröivään elinyhteisöön ja yhteiskuntaan. Minusta nämä on edelleen niin kuin aivan täysin relevantteja. Ja vielä sitten tämmöiseksi loppusanoiksi liittyen siihen, että mitenkä sitten eteenpäin tässä, että kuinka asiakkaat mukaan palveluiden kehittämiseen, niin norjalaiset tutkijat, Pori ja kumppanit on määritellyt, että se on näinkin yksinkertaista. Et ensin katsotaan, että missä me nyt mennään, vaikkapa sillä polulla. Sitten päätetään, että miksi ja mitä muutosta me halutaan. Ja sitten vaan tehdään töitä sen muutoksen eteen. Kiitoksia. Kiitos, Minna.